Pasko toinenkin. Anna sille! Anna! Hyvä! Se on väärä, se on potti. Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Tässä videossa me pelataan taas mun tyttiksen kanssa rankedia ja grindataan se Unreal meille molemmille. Jos olette uusi kanavalla, pistäkää kaikki kanavat tilaukseen ja laittakaa kello päälle, niin saatte jatkossa ilmoituksen mun uusimmasta videoista ja liveistä. Ja muistakaa, että kaikki laittais koodi arskaa kahdella aalla loppu item shoppii. Se parasta tukemus on teille kaikille täysin ilmaista. Okei, Aija! No moi! 300 likea ja nyt me tähän uusi video, oisko? Onko 300 like, me tulee uusi video tästä Unreal-sarjasta. Okei, Aija, lähdetäänkö lähdetään vähän eri paikkaan mihin viimeksi? Jos lähdetään vaikka tonne Fencing Fieldsiin, oisko? Vai tonne suoraan alas, Snooty Stepsiin, kumpi? Katsossa. Okei, mennään Fencing Fieldsiin. Toi on luottokaupunki. Okei. Okei, Aija, jos me halutaan nopea saada täys sielit, lähdetään tuohon rekalle. Näet tuon rekka tossa. Me saadaan suoraan sit full sielit ja päästään heti. Ei tänne tuu ketään. Voi vitu vittu. Naps, siitä full sielit nassuu. Ammuttiinko sua? Ammuttiinko sua vittu? Mun mielestä ammuttiin. Onks siellä vihollisia? No on ja mulla ei asetta. Onko mä tuu sinne rakkaani? Darling. Vittu. Ei niin, vittu mitään. Oh, munkin lona vihui, munkin lona vihui. Äijä halus vähän sieltä, ei vittu. Ai minä? No en mun syy ollu. Se asetta, mutta se kahankin. Mitä? Mutta ehkä se asekkaan, mutta se kahankin. No. Ja niin justiinsa. Mä oon paskanta. No niin, onks sä valmii, hä? Mä jätin sulle tähän aseen. Vittu vihuja! Ai meillä ei oikeesti pitkä matka Unreali. Me oikeesti päästään se Unreali. Tää on tästä tämmönen videosarja. Ja tota... meidän matka on kohti Unreali. No hyi! Juu, ei sua tapeta, mä tiedän huoli. Tää tulee ku autolla. Ai tulee. Ei. Oota, missä on? Kuolen. Kuoli, mä tapoin sen. Ota toi medari tosta, vedä toi. Mä kuolen ihan niinku... Mä tapoin sen kaverin. Mun pakko etää tästä. Ui vittu, mäkin kuolen. Kuolen niin mun pääs pitkään. Hyvä. Tulee lisää. Tuleeko? Tulee. Paan ihan justiin. Etkä kuoli. Jäi. Mennä tässä hedarin. Mennä vaan. Missä tää toinen rotta? Se banaani on tossa. Napsa! Ja meillä on jo 7 killiä. No niin, come on! Ei vittu, et sit yhtään voi kiemurille enemmän. No hei, vaihtapa puski. Hei. Joo, meidän auto meni pilalle. Se, toi... Ui, tuolla riivu. Taas tuu kyyti, meillä kiire. Bensa loppu. Tukkasit se. Täällä oli jossakin vihui. Jäi! Dead! Täällä. Missä meni? Tää rotta juoksee. Idiotti, se meni tohon vitua. Miks sä meet siihen autoon, tyhmä, sinne bensaa? Mitä se tekee? No ihan töhöjä oikeesti. Oh my, mitä tää tekee? Full peach and shit on. Täällä on se liila, tämmönen liila ase. Ja sinisiä, tos ylhäällä. No. Tuolla on kusimulkkuja. Venä, tos liitää joku. Tuu meni tonne noin. Tuu. En mä kerkeä. Vie kiinni, me lähetään nyt kalliolle. Varo. Vittu, täällä on joku. Vittu, missä tuskaa? Varo, tos. Apua, ai saatana. Venä, mä tuun auttaa, Venä, sillä. Vittu, ne tappaa. Ei tapa. Mä suojasin sut. Katsot, ne ei löyä sua. Mä päästän niitä tänne. Juu, en niin. Tää konttailee mukaan täällä.
Ihan yksi HP vittu. Onks se siellä? Joo, ja tulee mopolu uus. Mä en jaksa, toi on uus. Tää 30 sekuntia. Kyllä mä tuun. Naps! Ja Aija taas hengittää. Ui saatan, mä kuol. Ei vittu. Vittu mikään rotta, mistä se ampui vittu? Ei vittu, mäkin kuolen Aija. Et kuole. Kuolen. Et mä en saa. Se on siinä, jos mä kuolen. No niin, sit se on siinä vittu. Oi vittu, mä en jaksaa. Vitun pellet oikeet. Vittu kusimulku toi, vitun Zeukset vittu. Vittu saa kuole. Nyt vittu pässi. No niin, vittu sit alkaa taas tänne Zeus jumppa vittu. Tänhän vittu tekee nää vässykät. Tää on vittu siitä. Näikkö? Näikkö. Kato, mä oon boksis jo. Vitun koira. Näikkö? Kato tää. Tässä on vihuus. Tuli vissiin lisää vielä. Näps! Tää tulee vielä ajan lisää. Smooth! Smooth! Okei, mä taas ylös. Siinä on aivan vitusti luuttia. Kai sä muistit, missä noi oli. Joo, muistan ehkä. Katso, et mua ei tapeta. Juu, mä katon. Oh my god, mä kuolen vittu. En mä ois muista, missä se oli. Oota, mennä vaan nopee. Mä tapaan nää nopee. Jäi. Täällä on vihui. Miss vitus tää menee? Tää teki oikeesti! Hyi saakelin oli huonoja. Opolla. Ja shit on! Tos noin. Se on tos noin. Mä meen. Joo. Kukkuu! Hallo! Nousko! Vittu toli! No hyi! Mitkä lootit? Oh my days! Mitkä sillä oli? Kultaista vittu vitusti. Oliko? Oli. Miss no? Hyvä ja paskonne! Hyvä! Pasko toinenkin! Anna sille! Anna! Hyvä! Se on väärä, se on potti. Hyvä! Kuoliko? Ei kuollu. No mä tapoin sen. Kutsi kyytiin. Uskallaks mä? Joo. Sit mennään. Tossa. Siinä tulee suoraan nenälle. Hyvä. Täällä on kaikki loput. Jäi. Hello! Wow! Tää melkein tappa mut. Missä tää vika kämppi oikeesti? Where are you? Jos se on tässä puskas, mä laan ykkö. Ei ollu. Halo!
missä vitussa sä oot? Löytykö? Löyty. Oh, no scope! 28 tapon voitto, vai oliko? GG! Okei, ostat uusi kanava, pistä kaikki kanavat tilaukseen. 300 likee, niin me luvattiin tää uusi Unrealia matka kohti. Käy videon. Ei siinä, nähdään seuraavassa videossa. Morjes!